Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Tervetuloa jälleen Radio Dayn aalloille kuuntelemaan Ex-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Johansson. Minä olen Ali Niemelä. Nyt meillä on täällä mediahässäkkä edustaja vieraana Tuomas Enbuske. Tervetuloa. Kiitos. Hauska olla täällä. Kiitos kutsusta. Oli kiva saada sut tähän. Mähän kävin siinä sun podcastissa mukana ja me juteltiin kai vaikka mitä, mutta... Ja se on ollut kaikkein kuunnelluin podcast. No, katsotaan, tuleeko tästä kuunnellun Ex-Criminalsin. Kyllä. Ollaan mekin saatu nyt huomioita, kun on noi radiokaalahommat sun muut, mutta niin. Musta on jännä jutella sun kanssa nyt, kun tää on tämmönen Ex-Criminalsin, jota on hengellinen kanava ja me ollaan uskovaisia miehiä. Niin hengellistä asioista, kun mä muistan joskus TV:stä, mun ärsytti sun persoonas, kun sä tökit jotenkin, sä jollekin uskovalle sinä nakkerit niskojasi ja... Niin te otatte härältä niskaa. Muistatko tämän tämmöistä itse? Sulla oli vähän tämmöinen tyyli, oli tökkivä tyyli, niin kuin oli uskon asioita kohtaa. Eikö se nuorille sallita? No sallitaan, mutta nyt ilmeisesti, kun sä vähän jouduit kyykkyyn tuossa henkisesti, niin on asenne muuttunut. Onko se tullut sitä vanhemmille mukana? On se tullut jo aikaisemmin. Joo. Siis tuossa mä olin tosi masentunut ja mä olin mielisairaalassa ja kaikkea muuta, mutta siis sitä ennen tuli jo se asenne siihen, että... Niin. Esimerkiksi ateismissa ei mun mielestä mitään älykästä tai coolia. Niin. Siis jotkut ihmiset ei pysty uskomaan. Niin. Se on niin. Eri asia. Niin. Mut ehkä nuorempana siinä oli semmoinen ajatus, että mä oon älykkäämpi kuin Jumala. Että niin, mä voitan sen älyllisesti. Niin. Ja sitten niin mitä vanhemmaksi mä tulin, en nyt vieläkään vanha ole, mutta niin kuitenkin yli kolmekymppisenä sitten joskus kauan sitten, niin aloin vähän miettiä enemmän asioita. Paljon uskon asioita ja muita. Ja ensinnäkin mä mietin kristinuskosta, niin se on ehdottomasti hyvä asia. Siis kristinusko on hyvä Kuorisaar. Asia. Se on niinku tuonut, meidän koko länsimainen yhteiskunta perustuu sille. Ja se on niinku hieno asia. Ja varmaan näin ei saisi ajatella, mutta mä ajattelen ja sanon sen, että esimerkiksi länsimainen yhteiskunta ja sen arvopohja on parempi kuin monen muun yhteiskunnan. Ja se ei joudu siitä, että nämä ihmiset olisivat siellä huonompia. Kaikki ihmiset on yhtä syntisiä. Mutta se, että siellä on eri järjestelmä ja eri usko, niin se ei ole ainakaan luonut sellaista pohjaa. Ja nyt mä aloin heti viha puhua muita uskontoja. No, ei, mä en sano mitään nimeltä. Mutta se niin islamia tarkoitit. Mutta, niin tarkoitin. Mutta siis infrastruktuurista lähtien siellä on kaikki huonommin. On. Ja se johtuu just siitä, kun... Niin kuin mietitään juutalaisia, joka on niin kuin Raamatun mukaan valittu kansa ja Jumalan silmäterä, niin tämmöinen fakta on olemassa, mä en ole sitä googlettanut itse, mutta sen voi tarvittaessa googlettaa. Heitä on juutalaisia noin 2% maailman väestöstä. Ja kuitenkin juutalaisilla on yli 30% kaikista Nobelin palkinnoista. On, voi olla enemmänkin, niin, jos niin, joku siinä se jokuhan siinä tavallaan... Niin, eikä kaikille aloille anneta Nobelia, niin. Mutta se on niinku tunnustettu, että menet missä vaan taiteessa, liike-elämässä, lääketieteessä, missä vaan on huippuja, niin. Aivan edelläkävijöitä. Niin. Ja tämähän on merkki siitä, että jotain erikoista on. Siis juutalaisethan on keksinyt kristinuskon... Ne on keksinyt ateismin, ne on keksinyt kapitalismin ja ne on keksinyt sosialismin. Joo, ja paperirahaa. Kyllä, ne on niin kuin, mutta siis mä haluan korostaa sitä, että ihmiset on kaikkialla samanlaisia. Niin. Ihmiset on pohjimmiltaan kaikkialla samanlaisia, mutta on erittäin suuri ero kulttuureilla, mitkä muokkaa sitten. Ja se on ihan selvää, että esimerkiksi tämä kristinuskon pohja, juutalaiskristillinen perinne, niin kuin mä sitä sanon, niin on länsimaissa selkeästi niin kuin aiheuttanut huomattavasti enemmän hyvää kuin pahaa. Ja se, mitä paha on totta kai tehty ihan kaiken nimissä. Ja sille on niin kuin, se on ihminen tekee, se oli se missä tahansa ja missä uskonnossa tahansa. Samaan aikaan mä ajattelen, että niin kuin mä en halua olla ulkokultainen, että mä en esimerkiksi näyttele uskovaa tai mä oon niin kuitenkin niin rehellinen, että mä en pysty valehtelemaan edes Jumalan siinä mielessä, että mä näyttelisin sille, että mä uskon siihen. Mä uskon, että jos se haluaa, että mä alan uskoa, niin se tulee jossain vaiheessa. Mä se on hyvä. Nyt sitä. Otetaan no, tähän hetkinen, täysin. Yksi kysymys. Eli luonnehtiseksi sä itse asiassa niin epäileeksi, eli niin kuin agnostikko vähän? Mä sanoisin, että mä oon niin kuin uskonnoton toistaiseksi ja mä oon
luterilais-kristillis-juutalainen uskonnoton, eli kulttuuriperinnemussa on, mutta mä en ole ateisti. Se ei ole mulle mikään niin kuin julistuksen aihe, että mä en pysty uskomaan, mutta mun aivot on viritetty jotenkin niin, että mä en pysty ja mä en usko. Mä en todellakaan ajattele vaikka, että Jumala, se olisi feikkiä, jos mä väittäisin uskomani niin, tai olisin niin, ulkopuoltainen. Ja mä en myöskään usko, että, tai tiedä, että on lopullinen tila. Mä toivoisin voivani uskoa. Mutta otetaan Raamatun sana tähän. Nyt mihin sä aloitit. Täällä on Paavali ensimmäinen kirja korintolaisille. Vaan se, mikä on hulluutta maailmalle, sen Jumala valitsi saattaakseen viisaat häpeä, ja se, mikä heikkoa maailmassa, sen Jumala valitsi saattaakseen, mikä väkevää häpeää. Eli, ja tässä edellinen lause, että sillä katsokaa velet omaa kutsumista, ne oli monta inhimillisesti viisasta, ja monta mahtavaa, ja monta jalosukuista. Tavallaan niin kuin Raamattu ohjaa siihen, ja Jeesus etsii niitä, jotka on niin kuin, tavallaan heikkoja, ne ei ole niin kuin tämän maailman niin kuin, ihmisten silmissä mitään. Mutta Jumala on heidän keskellään. Kun se meni sinne, mikä se kaveri kiipesi puuhun? Sakkeus. Sakkeus, niin sille sanottiin, että jengi sanoi sille Jeesukselle, että katso, se meni syntisen miehen luo majaan. Ja sekin oli aika rankka kundi, rikas ja oli vettänyt rahaa ja muuta. Heti Sakkeus muuttui kohtasi Jeesukseen ja sanoi siinä, että mä annan takaisin ja moninkertaisesti ja hoidan nyt hommani. Mutta tässä on kyse Jeesuksen kohtaamisesta. Sullakin on se varmasti edessä, että sä sanot Jeesukselle, Tuomas, että mä tahdon kohdata sut, ja hän varmasti tulee ilmestymään sulle. Että älä säikähdä, jos, niin kuin mulle ja Latelle kävi, mutta meille kävi hyvin. Muuten me oltaisiin Honkanumella molemmat. Joo. Paitsi mä olisin Lapinjärvellä. Niin, Lapinjärvellä. Mutta niin, se, että sä oot nyt tässä. Ja meidän tiet vähän kohtaisi tuossa aikaisemmin, puhuttiin tästä ohjelmasta jo etukäteen. Joo. Niin mä aina katson, kun näissä asioissa jutellaan, niin se on merkki siitä, että silloin jo Jumala kutsuu sua, oli sit kuka vaan. Tällä kertaa se on Tuomas Enbuske, mutta niin kuin kuka vaan, kenen kanssa me jutellaan näistä asioista, niin se on sen merkki, varsinkin silloin, kun hän ei ole uskossani vielä, niin se on sen merkki, että Jumala vetää, puhutaan silloin niin sanotusti etsikkoajasta. Ja sitä ei pitäisi hukata koskaan, koska me ei tiedetä montako semmoista tulee. Ja mitä vanhemmaksi ihminen käy, niin sen vaikeammaksi se tulee se ratkaisun teko sitten. Ja säkin oot jotain, mitä sä oot yli 40 meidän alueella? 43. Niin, mä arvasin 40, niin. Ja sitten kun sä oot jo 50, niin sitten ne omat järjestelmät tuolla päänsisällä, kato, ne klikkiytyy sillä, että ei sen sitten oikein enää mahu. Yleensä tullaan nuorena, tullaan uskoon. Joo. Niin. Et se on jännä. Niin rakennelmat ei pääse kyllä, kasvamaan kyllä. Niin isoksi ne muurit. Monet katoo vanhat järnät, kato, ne on vielä kuolivuoteellakin, että yksi minä ukko, en. Ei ne usko millään. Niin, mutta mä arvostan rehellisyyttä eli kaiken, konnanakin. Naurettavaa sanoa, että mä olin konnana rehellinen, mutta mä olin niin kuin ehdollinen. Eikö mä ymmärrän itse asiassa logiikan täysin. Niin. Sulla oli eri maailma kuin muilla. Joo, niin mä olin niin kuin ehdoton tietyissä asioissa, ja nythän mä haluan uskomanakin olla, ja eikä tässä ole tarkoitus sua painostaa eikä muuta, mutta se, että sä tulit tänne, niin varmaan herättää sulle sitten ajatuksia, ja mä annoin ton kirjankin sulle, että luen niitä rauhassa ja mieti, mutta kehottaisin, kun meilläkin oli puhetta siellä sun podcast, sä oot kokeillut kaiken näköistä nenään vetänyt vaikka muuta, niin, kyllä. Niin kokeile Jeesusta. Kyllä se ei maksa mitään. Se on täysin ilmasta ja se on maailman paras juttu. Se ei maksa niin kuin 120 euroa grammaa. Ei tule laskuja siitä. Ei tule. Päinvastoin ikuinen nousu. Niin. Muuten semmoinen homma, että sä oot ollut kovissa myllyissä ja mä uskon, että se on Jumalan tahto, että joskus meitä viedään alas. Late on ollut mielisairaalassa, toivoton tapaus. Mut on luokiteltu virallisesti toivoton tapaus ja mielisairaala suljetulla. Ja ajattelin, että tänne kun se elämä päättyy. Mutta se on kaikki on Jumala laskenut, että se on meidän parhaaksi. Ja Jumala, Matti, mietin tätä päivää, niin Jumala tekee, niin kuin mulla ja Laurillakin olisi varmaan ollut tietynlainen ura vielä edes, mikä olisi päättynyt sit ikävään kuolemaan, vaikka ehkä niin kuin tietynlailla huipulla tai onnistuneena inhimillisesti. Mutta oli parempi, että meidät vedetään kölin alta ja pudotetaan jalustalta ja senne, koska
sinne taas se tulee, se inhimillis, meistä tuli heikkoja. Mm. Ja kun ihmisestä tulee heikko, niin silloin alkaa etsiä, onko tässä kaikki, kun puhelin hiljenee ja ystävien rahaa katoo kaikki ympäriltä. Silloin tulee Jumalan mahdollisuus, minä olen. Mm. Nyt sä saat kohdata sen, mitä sä oot koko elämässä kaivannut. Ja siitähän se riemu kumpu. Jeesus elää, vastaa rukouksia, silmät avat. Mm. Halleluja. Tämä on tuomassa juttu. Joo, esimerkiksi mietitään vaikka latea. Jos et sä, mä sanoin aikaisemmin, että mä halusin olla älykkämpi kuin Jumala. Niin, joo. Halusin olla älykkämpi kuin muut. Niin. Ja säkin halusit voittaa niin koko muun maailman ja uhota ja kaikkea muuta. Joo. Niin ethän sä pystyis puhumaan samalla tavalla. Sä pystyt puhumaan uskonnottomalle. Niin. Sä pystyt puhumaan mulle, niin. Jos et sä ois kokenut kaikkea, mitä sä oot kokenut. Niin. Jos olisit ollut niin kuin 5-vuotiaasta saakka uskossa, niin sä olisit eri ihminen. Ei sinnekään mitään pahaa olisi, mutta sun tehtävä on käännyttää niitä, jotka on ollut siellä samassa paikassa. Mut nyt kato, mä sen takia saarnataan sulle tässä, kun sä et ole tavallaan, sä et ole ex-kriminaali, vaikka sä ootkin huumoisen rikoksen tehnyt. Mutta sä oot ollut, kato, suljetulla kuitenkin. Joo. Eli tavallaan lusimassa. Juu, mä oon ollut. Niin, niin tota, siinä mielessä meitä yhdistää, me ollaan alikikaltu ovien takana. Kato, mä parhaimmillaan laskin, niin linnassa kun laskin niin kuin ovia niin kuin vapauteen, niin oli muutama. Mutta onneksi mä niuassa, niin mä olin 7 oven takana. Joo, ja kameravalvonta päälle. Niin, mä laskin, että monta ovea on niinku kadulle, niin 7 mä sain. Niinku, kyllä. Saattaa olla 8, mutta kuitenkin. Monestako pääsit läpi? En mä yrittänyt yhdestäkään. Kato, kun ei siellä, ne on semmoisia mestoja, että ei sieltä omivoimin kyllä lähetä mihinkään. Mutta se on niinku, aikanaan toi yksi isonennainen muusikko sanoi, että jos edessä on seinä, että ei pääse ympäri, eikä yli, eikä ali, eikä läpi, niin ei ole muuta vaihtoehtoa kuin odottaa, vaan niin kauan, että se seinä putoaa. Mm, joo, ne. Kyllä. Tuommoiset kokemukset, vaan mä tiedän, ne niin kuin sillä lailla herkistää näille asioille, kun siellä saattaa tulla kaikennäköistä näkymää niin kuin ihan unissakin jo, mutta muutenkin. Ja sitten huomaa sen oman pianuutensa. Kun mähän olin, kato, kun sä haluaisit olla älykkäämpi kuin Jumala, niin mähän olin niin kuin kamapäissäni niin Jumalasta seuraava, mutta ylöspäin. Kyllä. Niin, on se raju kamerautoa, Lauri. Funtsaa. Samahan mä olin omasta mielestäni. Niin. Ja nyt se niin kuin tuntuu typerältä, mutta niin. Sekin piti käydä läpi. Kyllä. Pelkäätkö sä, Tuomas, sitä, että jos sulle käy kuin late, julkis, joka tulee uskoon, niin miten reagoi ympäristö? En mä sitä pelkää. Sä oot niin raju kaveri, että sä oot valmis siihen, että mitä sitten, mitä muuta ajattelee? Siis missä ehdottomasti, siis, jos ajatellaan ihan tällä tavalla niin kuin pinnallisesti, niin sehän olisi tosi cool tulla uskoon. Joo. Ei missään nimessä sehän olisi. Cool. Kyllä, se olisi tosi cool. Muotia nykyään. Siis musta olisi niin kuin tosi cool tulla, ja mä en missään nimessä vastustele sitä. Mm. Mä en voi myöskään kertoa se tulleeni ennen kuin mä oon tullut. Aivan. Siis niin kuin, vaikka se olisi hieno niin. Sanoa se etukäteen, mutta kun ei voi. Joo. Tuomas lupasi mulle, kun me viimeksi nähtiin, että se vastaa kysymykseen tässä ohjelmassa, mutta me tehdään tämä juttu niin kuin me meinasin. Joo. Salun perinkin, että me joo. Ei ruveta tässä nyt häsläämään, mutta sitten kun otetaan mikit pois, niin voidaan ohjelman jälkeen rukoillaan ja kysytään sitten. Joo. Eikä siinä tarvitse mitään otsikoita tehdä. Joo, ei siinä otsikoita tehdä. Niin. Jumala riittää, että Herran tekee susta. Niin. Ajatteleko, Raamatus on sellainen kohta, että ihmisestä, niin kuin, että meillä on paljon kirjoja ja on monenlaista kirjaa ja Raamattuhan niistä tietysti paras 66 kirjaa, niin elämän kirja. Eikö se ole ihmeellistä, että sinne saa ihminen nimensä? Ja sitäkin luetaan. En mä tiedä mikä, ja me saadaan kuulemma uusi nimikin. No sitä mä en tiedä mikä se on, mutta saat Alibaba. Niin, voi olla. Hei, semmoinen juttu, mä kiteytän. Ikuisuus. Meidän pitää valita tämän elämän aikana, missä me halutaan ikuisuus viettää, joka alkaa tämän elämän jälkeen. Ja ainoa tapa päästä siihen parempaan mestaan, eli taivaaseen, toinen vaihtoehto on helvetti, ottaa Jeesus vastaan tässä elämässä. Tämä on niin kuin se pähkinänkuori. Et niin kuin, ihmetyttää, että kun ei tämä on niin hektistä ja tämmöistä, ja kaikki mitataan rahalla ja tuollaisella ulkonaisella menestyksellä, että ihmisiä ei kiinnosta, ja sit tietyt uskovat puhuu lopun ajan herätyksestä tämmöisestä, mutta ei mun Raamattu ainakaan lue näin. Siellä lukee, että tulee luopumusta ja eksytyksiä, mitkä eksyttää niin vielä valitutkin, jos on tarkkana. Kumma, että tämä kaikkien oikein sanoma ei niin kiinnosta, mutta se onkin se, että kirkolla ja kaikilla herätysliikkeillä sun muilla on maailman paras tuote, mutta ne on markkinoinut se maailman huonoite. Ja niin tämä, että mä tajusin sen, taisin sen aikana, että mulle tuli voimakas synnin tunto ja mä katsoin itteeni vankilan
sellin kirkkaasta peilistä, katon, että mä tajusin, että minne mä oon matkalla. Helvettiin. Mm. Tuli hirveä synnin tunto ja kadotuksen pelko. Ja sehän tässä onkin, kun Jumala sanoo, oma, teksti muuten, mikä on Jumalan puhelinnumero? 5015, eli psalmi 50 ja 15, että hädäksesi huudan minua, avuksesi huudan minua hädän päivänä, ja minä tahdon auttaa sinua, mutta sinun pitää kunnioittaa minua. Eli tässä katsotaan, kun nykytyypeiltä puuttuu tämä Herran pelko. Hmm. Se on kumma juttu, että sehän on muotia. Sä sanoit, että olisi kuultulla uskoa. Hmm. Mutta eihän nykyään ajatella, että se on kuul, kun ei usko mihinkään, ja mä oon itteni Herra. Ja sehän on niin kuin, mun mielestä ainakin, mikä nuoriso, kun katselee, niin ei niitä kiinnosta niin kuin. Mun mielestä se on taas jo mennyt. Niin, jaa, onko? On. Mä oon ollut vähän tuolla poterossa, niin mä en ole pysynyt ajan ja niin. Onkohan meistä tullut liian sisäänpäin? En päästynyt kohtaamaan ihmisiä. Aja, kun onko nykyään kuultulla uskoa? Mun mielestä on, että mä en enää pysy kartalla mitään kuin. Ehkä Herra puhuu sulle noinkin. Niin, se voi olla. Herra on sanonut, että nyt se on Tuomas cool, tämä juttu. Näin se on mulle sanonut. Näin se on mulle sanonut. Ja musta se on hassu, kun jotkut sanoo, että hyvät uskovaiset on sellaisia, että kunhan ne ei tuputa toisille uskoa, niin ettei saa tuputtaa. Mutta niin mitä hemmettiä? Se, että sä tuputat sitä mulle, niin sehän tarkoittaa, että sulla on jotain hienoa, mistä sä haluat, niin mä tuun osalliseksi myös. Siis mähän on otettu siitä, että sua kiinnostaa se, missä mä vietän iäisyyteni. Tietenkin mua kiinnostaa. Niin. Nyt kun me ollaan kavereita, ja silloin kiinnosti joku, kun mä näin sut aikanaan Maikkarilla, kun sä perit tätä talk showta, niin mua niin ärsytti se sun näsäviisautensa semmoinen, kun mä olin linnassa, kun mä kattelin sitä. Mä ajattelin, että tota olisi kiva vähän. Nyt sä halaat ja voi. Niin, mä haluan julistaa sun nyt evankeliumia, koska paha voitetaan hyvällä tän kristinuskon logiikalla. Että ei siitä, sehän se onkin se juttu, kun Jeesus sanoo, että mitä te siitä saatte, jos te olette niinku niille hyviä, ketä rakastaa teitä. Mutta kun pitäisi siunata niitä vihamia, eikö? Siinä se temppu onkin. Juuri näin, niin. Juuri näin. Se on musta niin kuin armoja sitten, toi on niin kuin kristinuskon niin kuin hienoimpia sanomia. Ja varsinkin, kun se on ihmiselle niin todella vaikeaa. On se mullekin vaikeaa. On. Kyllä. Jos ajatellaan, että vaikka ISIS taistelijoita. Mm, kyllä. Niin kyllähän mäkin olen valmis tuomitsemaan, että pysykö siellä leirillä. Mm. Oikeasti ne on Jumalalle yhtä rakkaita ihmisiä kuin me muutkin. Kyllä. Pitäisi siunata ja toivoa parasta. Joo, ja se on kova paikka niin. Mennä sinne ja tuoda rakkautta niiden. Niin, siinä kyllä on se liha kuolee, kun meidän pitää kohdata näitä ihmisiä rakkaudella. Niin. Ja kertoa heille, että Jeesus rakastaa sua. Menee henki. Mm. Mulle sanottiin aikanaan, kun mä olin IRTVllä hommissa, niin nehän tekee Somalian työtä ja voimakasta ohjelmia. Ne sanoi, että jos mä menen lentokoneella sinne, niin laskettu aika on 6 päivää, sä oot elossa. On matemaattisesti, että jos evankelistana menet sinne ja avaat suus. Mm. Niin siinä mennessä, että alle viikon henki pois, hirtetään julkisesti, puhu Jeesuksesta. Niin. Kyllä. Mutta joillekin voidaan lähettää. En mä usko, että nyt Jumala ketään niin kuin tämmöiseen tilanteeseen vie, mutta jotkut menettää lähetyskentällä henkensä Kristuksen työntä. Musta tuntuu, että Tuomaksella on noi tilastot halussa. Sanoppas muuten, mikä on tällä hetkellä vainotuin etninen ryhmä maailmassa. Kyllä se kristityt on. Aivan oikein. Niin, tätäkään moni ei meidän kuulijoista varmaan tiedä. Niin, hiffaa. Niin, kun globaalisti kun ajatellaan, niin just tuolla, mä jostain katsoin, niin se on vajaa 3000 tyyppiä, kun tapetaan melkein päivittäin. Mm-hmm. Se on saman verran kuin VTC-iskuissa meni kerralla, niin siitä höyrytään vieläkin. Mm. Mutta sitten tämmöinenkin asia, taas niin kuin, saman verran lapsia kuolee joka päivä siihen, että ei ole puhdasta vettä. Mutta ei niistä kirjoiteta riviäkään. Mm-hmm. Se ei ole kato mediaseksikästä. Niinpä. Mm. Ja ihmisethän tykkää lukea sellaisista kuolemista, mihin ne voi itse samastaa. No niitäkin voi olla se New Yorkin pilmenpiirteessä, mikä on hirveä teko, kauhea teko, mutta sitten monesta mustasiasta ei puhuta. Ei. Joo, no, on se. Joo. Mitä, oliko sulla Jouko Piho jo vieraana? Oli. Hän on sitä mieltä, että Trumpi voittaa vaalit. Hän on sitä mieltä. Ai vaan vieläkin. Vieläkin. No, siinä vaatii jo uskoa. Joo, mutta me ollaan varmaan latenkaan vähän eri linjoja. Me ollaan semmoisia konservatiivisia. Niin, ei höyrytä liikaa, mutta Jeesuksesta kyllä höyrytään. Niin, noi profetiat pitää jättää. No mutta Jumalan profetia voit erottaa, arvatko mistä? No. Se toteutuu. Joo. jos joku profetoi eikä se toteudu, silloin se ei ollut Jumalasta. Mm. Koska Jumalahan ei niinku erehdy. No, kyllä. Okei. Okay. Ei kai mitään, ei sulla mitään toive musaa ole. Niin kuin hengellistä tai
Onko sulla joku kaunis kappale nuoruudesta? Me ei kysytä, kun sä oot ollut Laajasalon kristillisellä opistolla. Niin on, niin on. Soititteko te siellä hengellisiin kivibiisiin? Ei me kauheasti siellä. Olemme siellä radiolinjalla. Ei. Kyllä me äänimies, laita Elvistä. Elvistä tähän. No, Elvisen tauko. Tauko. X-Criminals. Näin on musiikit kuunneltu. Tervetuloa radion aalolle takaisin kuuntelemaan X-Criminals-ohjelman toista jaksoa. Minun nimeni on Lauri Johansson. Ja minä olen Ali Niemelä. Ja me jatketaan täällä Tuomas Enbusken kerran. Tervetuloa. Joo. Kiitos. Kiva olla täällä. Joo. Tosi kiva. No siinä. Päästiin jo vähän vauhtiin tuossa ja vauhtiin ilman vauhtia. Niin, kyllä, että kahvikupin voimalla. Joo. Ennen oli vähän kovemmat myrkyt. Mutta oli kovat laskutkin. Oli. Kaikin puoli oli kovat laskut, että kun miettii, mitä kaikki on tullut maksamaan. Että niin. Tolonenhan sanoi, että 7 vuoden kankkunen oli siitä pirivetämisestä. Joo, se kerran. No varmaan se jotain tällaista on. Mutta tuota, toisiin kitaristeja, jossa oli, Albertilla oli vuosipäivä, niin joo. Sehän veti pitkän piikin. Että se veti pitkän piikin englannissa. Rauha hänen muistolleen. Kyllä. Joo. Joo, mutta niin. Se on hyvä lähtökohta, että myöntää, että vaikka edes sen verran, että saattaa jotain ollakin tuolla olemassa. Tuossa keskusteltiin Zuckerbergista sun muista, että kun musta on niin kuin, siihen on käytetty miljardeja dollareita tuohon extraterrestrial hommaan, eli maan ulkopuolisen älyn etsimiseen, niin mun mielestä sen tyhmempää juttua nyt ei ole, mutta jokainen tehköön, miten tykkää. Mitä sä oot tästä mieltä? Ja siis totta kai ihmisellä on tarve niin löytää uusia asioita. Se on musta ihan ymmärrettävää, niin. Vaikka ei mitään löytyisikään aina. Sitten se ainakin tulee selville, että mitään ei löydy. Mikä tai mä ehkä luen kohta Raamatun paikan, niin miettii sitä, että Suomessa on kuitenkin tämmöistä hyvinvointia ja eletään vielä hyvinvointivaltiossa ja tämmöisessä, mutta sitten tavallaan se kaikista tärkein asia, suhde elävää Jumala, eli kun on luonut kaiken ja haluaa ihmistä halajaa oikein kateuteen asti, niin kuin Raamattu sanoo, että hänellä on, Jumalalla on tarve. Ja kun meillä on vapaa tahto ja me ei haluta kohdata häntä, olla hänen kanssa, niin eikö tämä aika eri, tai tämmöinen niin kuin ristiriita? Mm. Että meillä on lähde, mistä me saataisiin apua, ja kun tuossakin katsellaan ikkunasta, niin ihmiset taakottuneena menee ja murehtii ja menee. Ja jos mä menen tuohon kadulle, niin aika harva sanoo, että okei, no mä tuun sinne anna elämäni Jeesukselle. Mm. Eikö tunnu oudolta? Tuntuu, mutta siis sehän on teidän tehtävä, teidän ehkä joskus munkin. Ja kun mä sanoin aikaisemmin tuossa, että ihmettelen, kun sanotaan, että se on huono, että joku tuputtaa. Siis jos teillä on niinku tietoa siitä, mikä on parempi elämä, niin totta kai teidän täytyy tuputtaa. Heijastuuko se meistä? Totta kai, se heijastuu tosi paljon. Ja sehän on niinku, te rakastatte niitä ihmisiä, joille te menette tuputtaa. Että te loputtomasti tuputa, että te nyt niinku väkisin kotiin menee. Ei tietenkään. No me kohdataan heille muutama minuutti. Tästäkin Raamattu sanoo, että, tai Jeesus nimenomaan sanoo, että sitä suu puhuu, mitä sydän on täynnä. Kun mullekin aina, kun sä aina höpötät noita. Joo. Munkin jengikaverit noin, niin ei ne mulle paljon soittele, kun ne tietää heti, mitä mä tarjoan niille. Enää istuta kimpassa viikonloppuisin ja viikollakaan ja vedetä neniä, vaan nyt mä tarjoan Raamattua. Että se on mulla on niin kuin joka lähtöön, kun mä tiedän sen itse, niin. Että ei tää ole mikään hetkellinen niin kuin humahdus tää munkaan niin kuin julistajan juttu. Että mähän olin ensin 5 vuotta yksityisessä Raamattukoulussa Riihimäellä ja 2 vuotta siihen päälle tuolla Koissisen opissa Kuopiossa, että mulla on 7 vuoden yksityinen Raamattukoulu, ja sit vasta rupesin julistamaan. Mm. Että niin kuin ei se niin käy, että niin kuin eräs veli todisti, kun tuli aamupäivällä uskoa telttakoukossa, iltapäivällä sanoi, että päivääkään en ole katunut. Tota mä just tarkoitin sille, että mä uskon, että mä en halua valehdella Jumalan silmiä edessä, että mä menisin niin kuin, vaikka mä sanon, että se olisi cool nykyään olla uskova, niin ehkä musta olisi myös cool, että se on vähän erilaista, mutta se olisi ulkokultaista silti. Joo, niin, kato, rehellinenhän pitää olla. Pitää. Joo, se rehellisyys on kova. Eihän meillä ole, kun me synnytään, näin karkeasti sanottuna, meillä on nyrkit ja meisseli. Mm. Niin, ja sitten on sana. Joo. Jos sen syö, niin mitä jää jäljelle? Mm. Ei oikein jää mitään. Niinpä. Ja sitten se on jännä, kun sitä ihminen niin kauan teeskentelee ja luulee, että se auttaa. Ja sitten se helpotus siitä, kun ei tarvitse enää teeskennellä. Niin, vähän niin kuin luovuttaa silleen sen oman. Ja miten hyvältä se tuntuu. Niin, kyllä. Ei tarvitse koko ajan pelätä paljastuista. Sä oot aika lähellä jo julistajasta. Joo.
Alinkaan tuli väkevä juliste. No me saatiin Alinkaan, puhuttiin tästä etukäteen, että kyllä Kembuskihan on aika kova julkis tässä maassa, niin saadaan väkevä veli tuonne estradelle. Joo, pääset radiodeihin heti niin, töihin. Joo, korona hellittää. Olisi kyllä kova. Hei. Ja kuuneluutkin nousis. Hei. Kyllä, kun nousis. Korona kun hellittää, kato, niin varataan stadionin sitten. Kyllä, kyllä. Joo, kato, kun tuo oli tämä yksi tämä kaveri, Cheekki, hän sanoi, valot sammu Lahdessa. Niin. Niin voidaan pysyä, Helsingissä sanotaan, että valot syttyy. Niin. Tuomas ja Late Ali, niin. Jeesuksen nimessä. Kyllä. Siis mun edesmennyt mummohan oli lestadiolainen. Niin. Ja tota, mummo oli lestadiolainen, hänellä oli niinku... Okay. Kymmeniä lastenlapsia tietysti, niin kun mä olin yksi niistä, niin hän oli aina sitä mieltä, että musta tulee pappi. Okei, okay. No niin, kato. Joo. Onko sulla ollut muita hengellisiä sun suvussa jotain tämmöisiä rukoilijoita uskovia, jotka rukoilee sun puolesta? Oletko varma? Tai tiedät? Kaikki niin kuin serkut ja enot ja tädit on niin kuin... Mun mielestä maallistuneita tapakristittyjä. Okay. Ja se on se missä kasvatus, minkä mä sain kotoa. Mun vanhemmat kyllä kuuluu kirkkoon, ja ne ei ole koskaan puhunut mitään niin uskonnon vastaista mulle. Joo. Mutta ei mitään myöskään niin kuin mutta, sullahan on uskovia ystäviä paljon. On. Muun muassa Eritta Korhola oli käynyt sinua tapaamassa ja rukoillut sun puolesta. Joo, Eritta Korhola rukoili mun puolesta tuossa. Mä sanon, että kun sulla on paremmat yhteydet. Niin. Ja tässä oli myös yksi juttu. Mulla oli siis semmoinen, että mä en viittinyt sitä aikaa siinä vaiheessa, kun mä menin huonosti teeskennellä, että nyt mulle kelpaa. Niin. Aika kova juttu. Mm, kyllä. No, mutta näin se herra lähettää. Niin, mutta kato, että on niin kuin rehellinen, ettei feikkaa. Se on niin kuin se, kyllä. Mä arvostan. Mutta mä otan yhden Raamatun paikan ja mä koen tänne, että tämä voisi olla Suomessa sanotaan näin, että ihmisille, jotka on julkisia. Mutta oli mies variseusten joukosta nimeltä Nikodemus, juutalaisten hallitusmiehiä, eli aika korkea kaveri. Hän tuli Jeesuksen tykö, yöllä. Ei päivällä tullut, kun olisi kaikki nähnyt. Mm-hmm. Rupesi illalla miettimään, että haluan tietää totuutta. Älä laita omia, se ei sillä noin lue. Ja hän sanoi hänelle, rappi, me tiedämme, että sinun opettajaksi tulemisesi on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssansa. Jeesus vastasi sanoi hänelle, totisesti, minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Ja tässä se on se homma, että Jeesus antoi sille, että millä ne silmät saa auki ja se syntyminen ylhäältä uudesti, eli tunnustaa, että tässä mä Jeesus on, anna mulle synnit anteeksi, synnytä mut uudesti ylhäältä. Muutamalla sanalla sä vaihdat valtakunta. Mm. Tämän passin saa, niin kuin ei tarvitse mennä toimistoon, se syntyy tänään tässä ja nyt. Mm. Ja sitten, niin kauanhan toi lukittu kirja, ei tästä saa mitään irti ja me ollaan niin kuin... Me pidetään niin kuin hullu, mutta sitten kun se ymmärtää, niin silmät avataan, halleluja. Ja valtava juttu, Nikodemus. Eikö? On. Hän uskalsi tulla. Eikö julkiksillakin ole se, että päivällä menee hyvin, mutta yöllä tekisi mieli lähteä kysyä Jeesukselta, että miten tämä elämä menee? Sä tunnet heitä paljon. Kyllä mä veikkaan, että moni on aika tyhjä ja surullinen. Ja kyllähän siinä semmoisessa huomion hakemisessa on myös kyse siitä, että ainakin mulla oli... Monta vuotta, vuosikymmentä niin kuin se, että mä hain niin kuin hyväksyntää ja rakkauttahan mä hain tietysti. Niin. Ja läheisyyttä. Kyllä. Sitä ei ole nyt tarjolla mun kirjasta. Puhujakeikkoja kyllä. Kyllä. Ja totta kai mä uskon, että aika niin kuin monella muillakin on. Mulla on kyllä niin kuin, mulla ei tällä hetkellä ole yhtään semmoinen olo. Mä en herää yöllä ahdistukseen. Ja mä oon niin onnellinen, että mä oon selvinnyt tuosta mun kaksisuuntaisesta mielialahäiriöstä. Mä oon saanut siihen lääkityksen ja mulla on kanssa ADHD ja kaikki. Siihen mä en saa lääkitystä, mikä on sääli, koska se on pirjaa. Mä sain Dexedrine ja söin vuosia sitä. Oli kova meininki. Kyllä. Sitten siinä on semmoinen homma, että sen kanssa pitää olla hyvin tarkka se lääkityksen. Kyllä. Mähän yritin katsoa saada lääkäriltä semmoista todistusta, että mun kilpirauhani erittää... amfetamiinia. Mm. Sitten kun olisi kytät tikuttanut, niin olisin voinut tämän lääkärin todistukselta. No minulla oli lupa ajaa amfetamiinivaikutuksena ajaa autolla. Mm. Edesmennyt professori Matti Iivanainen kirjoitti sen ja poliisille annoin paperin ja sanoin, että ei ikinä nähnyt tällaista. Mä sanoin, että no nyt näitte, laittakaa sinne Malmin keskukseen se, että kun te pysäytätte, mutta mulla on lupa ajaa. Ja kyllä ne katsoivat. Sitä lääkkeestä vai mistä? Niin, lääkkeestä. Ja ne sanoivat, että ei ole kyllä ikinä tällaista tullut eteen, mutta ei voi mitään, jatka matka.
Niin, sä olit sanomassa. Ei mitään erikoista. Se on se kova saada kelakorvattua piiriä. Mutta mä en tarvista nyt. Mä oon käynyt sen koulun jo. Ei, tärkeänä, tiedätkö mitä? Sitten tuli herra sanoi mulle, minä katkaisin se oksa, hän vapautti yhtenä päivänä siitä. Ja mä tiesin, että se on ohi. Ali, ne on analogeja ne lääkkeet, ei ne ole varsinaisesti piiriä. Ne on vastineita. Ei ne ole itse sitä tavaraa. Dexamfetamiinia. Onko? Oh. Ai semmoistakin on. On se ihan, mutta se ei ole sellaista, että se menee näin, se on semmoista tasasta. No mä tiedän, missä mennään. Niin, mutta jos tarpeeksi ottaa. Niin, niin se niin. Mitä sinä myyt on eri asia kuin tuolla yliopistoapteekin. Se on testattu. Joo. Mutta ootko sä rukoillut itse, pyytänyt Jeesus, auta mua? On, mutta en nyt viime aikoina. En silloin, kun mulla meni huonosti esimerkiksi. En. Mä jotenkin ajattelin. Mähän sanoin, että mä pyysin uskovaista ystäväni rukoilemaan. Ei sen takia, että mä en olisi itse halunnut rukoilla, vaan sen takia, että mä ajattelin, että se on nyt ulkokultaista tässä tilanteessa. Että mä en pystynyt silloin myös miettimään mitään sellaisia asioita. Mä halusin vaan kuolla. Niin sä olet oikein kunnon masentunut. Kyllä, joo. Vaikea masennus, ei keskivaikea. Niin, sä kerroit mulle siitä, että sä vuoden makasit kämpillä. Kyllä, ja niin kuin en pystynyt menemään edes kauppaan. Miten ympäristö otti sen? Siis huomasin, että mulla on niin kuin tosi hyviä ystäviä, muutama, ja loput ei, mutta ei sillä mitään väliä, ei niiden tehtävä myöskään huolehtia musta. Entäs perhe? Niin. Mun välit mun isään parani tosi paljon, ja ne on ollut aika etäiset sitä ennen, tai siis ei etäiset, mun isä on aika äijä, semmoinen, että se ei kanssa mistään tunteesta puhuta, mutta nyt se on pehmentynyt, vähän niin kuin toi late. Niin, vanha sisiläinen sananlasku, että mafian sananlaskuja, että sairaudet, vaikeudet ja vankilat koettelevat ystävien sydämet. Silloin sä huomasit, kyllä mäkin huomasin, kun mä nyt olin vähän aikaa vankilassa, niin kyllä mä huomasin, ketkä piti yhteyttä, ketä kävi tapaamassa, ketkä oli iloisia, kun mä soitin. Tietty porukka putosi vähän pois. Ja sitten niin kuin, sekin on kiva huomata, että kun aikas kato jumita, että soittelee joka paikkaa, että kuuluuko sieltä päin mitään, vai ootko se sinä aina, jonka pitää ensin ottaa yhteen? Joo, niinpä. Niin, että siinäkin, kyllä se pitäisi niin kuin mennä kumpaankin suuntaan. Kyllähän tämä elämä on niin kuin, että semmoinen vähän niin kuin koko ajan hyväksikäyttöä. Jos ei itse tee sitä, niin on sen kohde, että onhan tämä kierro tämä. On. Toihan on just toi, mitä sanoit, niin esimerkiksi koulukiusaajat, niin se on oikeasti pienelle lapselle, sun pitää valita, oletko kiusattu vai kiusaaja. Joo. Sehän on hirveä maailma, ja toihan koskee myös aikuisten maailmaa. Ei ole sitä semmoista niin kuin, kaunista tietä, vaan vähän joutuu niin kuin, valitsemaan puolensa, ja kumpikin on väärin. Mut se on kyllä hienoa, mitä vaikka teistä näkee, että just että puhuttiin aikaisemmin, että teillä ei ole mitään niin kuin paljastuksen pelkoa, että te olette tavallaan niin kovia jätkiä, että te uskallatte olla herkkiä. Niin kuin kova jätkä uskaltaa. Siis kyllä se on prosessi se homma, että ei se paljon naurata se juttu kyllä sillä hetkellä, että se on ihan hirveetä. Niin on. Ja itsekin on sitä kokenut, että, että mitä ympäristö reagoi, sehän se aina, että osa vähän pilkkaa nauraa, mutta ei sille voi mitään. Ei se, eikä sillä loppujen lopuksi ole mitään väliä. Ei, kyllä, mutta kuitenkin siellä on se, tavallaan itselläkin säilyy se kuitenkin se ihminen, että eihän se kivaa ole, kun joutuu kantamaan tavallaan välillä niin kuin asiattomia syytöksiä ja sellaisia ja muuta, mutta tavallaan Jeesus sanoo, että jotka seuraa häntä, niin joutuu ahdistetuksi ja vainottavaksi minun nimeni tähden. Joo. Mutta tässä Raamatussa, niin kuin taas mennään siihen alkuun, niin oikeastaan niin kuin jos ihminen tulee uskoon, niin tämä on ehkä käytetyin paikka monelle. Sitä sanotaan täällä roomalaiskirja 10 ja 10. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanohan Raamattu yksikään, joka hänen usko joudu häpeää. Eli sydämen usko ja sit suun tunnustus, että Jeesus, sä oot mun Herra. Väriä pitää näyttää, mutta sehän niin kuin tässä mun mielestä tässä Tuomoksen tapauksessa on hyvä. Kun hän nyt tunnustaa, että missä hän niin kuin seisoo. Mä katson, että hän on vähän tuossa välimaastossa, kun hän oli sellainen nuorempana sellainen viisastelija, niin kuin mä oon tässä moneen kertaan sanonut. No mä edelleenkin. Niin, mutta kuitenkin sillä niin uskovia kohtaa. Niin, että nyt sulla on niin kuin sellainen mun mielestä oikea asenne tähän asiaan. Että just ärsytti se, kun otti aina joku kohda jostain vanhasta testamentista, millä ei ole minkään tekemistä mitään todellisuuden kanssa. Ja sitten niitä esitteli tuolla. Mutta niin kuin, tämä on se oikea asenne, että on niinku tavallaan avoin myös sille vaihtoehdolle,
Että mitäs jos Jumalan sormi koskettaisi muakin? Mm, kyllä. Mm. Ja heti kun mä tulin tänne paikan päälle, sillä ei sinänsä ole mitään väliä, ei se todista Jumalasta suuntaan tai toiseen, mutta kun mä tulin tänne paikkaan, niin mulle tuli valtaisi sellainen lämpö. Mm. Että mulla oli sellainen olo, että mua ei niinku pelota yhtään ja mulla ei yhtään, mulla on sellainen olo, että mä olen tervetullut tänne. No. Olet, koska mä rukoilin, että kun sä tulet tuosta ovesta, niin Jeesus toivottaa sinut tervetuloa. Mutta mulle tuli semmoinen olo oikeasti. No, nyt siinä tapahtui näin. Noin. Hei, tämä on rukousvastaus. Eikö ole ihmeellistä? On tämä ihmeellistä. Paitsi, että ei tain olla Jeesus, taisi olla mun vaimo. Ei, pyhä henki. No joo, sun vaimo ja sinä ja minä kaikki oltiin, mutta Herra on henki. Hän ajattelee, hän tuli ja koska. Tämä oli rukousvastaus. Yleensä se kiva, että sä sanoit tämän. Joo. Kaikki ei tunnusta. Hei, pyhän hengen kosketushan tuntuu lämpönä. Mm. Se on lämmin. Sama kuin mäkin, kun mä oon rukoudessa polvi tai ollaan kipeä, panee käden siihen, niin se tuntuu oikein, kun käsi kuumenee. Kyllä. Parani tai ei. Mutta jos joku ihminen oikein niin kuin paha valtaama, niin se lähellä tulee kylmä. Mm, kyllä. Se on, eikö se ole jännä homma, on. Että se on niin kuin tämmöinen aisteellakin, tämmöisillä luonnon aisteellakin sä aistit sen lämmön ja kylmä. On, ja siis mä en ole yhtään ujo, mutta mä oon aika introvertti, mä oon niin kuin erakko tosi paljon. Mulla on tosi raskasta välillä tavata ihmisiä, koska mä oon niin kuin yksinään viihdyn. Ja sitten just, että kun mä tulin tänne, niin se tuntui silleen, että kun olisin tullut kotiin. Että se tuntui tosi niin kuin lämpimältä. Se, no, mä itsekin mietin sitä. Tämä on siunattu paikka, jota tämä on Myyrmäen helluntaisrakunnan kappeli. Joo, Liesikappeli. Niin, me ollaan väistötiloissa nyt tehdä ohjelmaa koronan vuoksi, että ei päästä sinne Manskun studiolle. Täällä on rukoiltu ja itketty ja huokailtu. Ja... Joo. Ja sitten siinä on semmoinen juttu, Jeesus sanoi, että missä kaksi tai kolme, ja sinne luen näin, mutta tarkoittaa tietenkin, että tai enemmän, kokoontuu minun nimessäni, niin siellä minä olen läsnä heidän keskellä. Eli meitä on tässä uskovia enemmän kuin kaksi, kolme ja sitten tämmöinen etsijä niin kuin sinä, niin täällä me voidaan sanan, eli Jumalan sanan mukaisesti voidaan uskoa siihen ja odottaa, että Jeesus on täällä läsnä. Niin se on aika kova juttu. Tuo oli kova juttu, minkä sanoit. Mullakin vähän niin kuin pysähtyi jo sydän, kun sä sanoit, että siinä tapahtui se. Älä rupea, jätkä veetistelee. Ei, mä vielä. Ohjelman jälkeen. Tuo oli helppo olla täällä ja sen niin kuin tunsi. Joo. Hieman juttu. Kyllä. Tuosta kun sanoit, että sä oot introvertti, niin mähän on ekstrovertti. Joo. Arvaa, kun oli kova homma vetää tuommoinen pitkä kakkukato. Aivan. Ekstrovertille. Sä olisit pärjännyt paremmin. Mä olisin pärjännyt. Mä voisin olla siis tuota vaikka kuukausia kotona. Noin seksihommat pitäisi jotenkin hoitaa, mutta niin kuin yksin muuten kotona voisin olla. Että sen verran vielä värähtelee. niin, että se on niin kuin se. Joskus tarvii ihmisen läheisyyttä, mutta muuten mä voisin olla siis ihan yksin. Sinusta olisi hyvä linnanjätkä sitten. Niin, tuli. Jos mä pääsis lomille 3 viikon välein. Joo. Tämä perhetapaamisella. Niin. Joo. Monihan menee sen takia naimisiin, että saa peitä. Perhe, totta kai. Eihän siinä mitään. Ja naiset haluaa mennä, koska naiset tykkää. Se on joku luonnon juttu sekin. Niin on. Tuollahan kävi niin, tuolla Sörkässä aikana kuulin tämmöisen jutun, kun oli ensimmäisiä perhetapaamisia ja sieltä kuului hirveä ääni, niin murharyhmä oli hyökännyt sinne. Ne olivat, että siellä tapetaan jotain, mutta... Siinä oli vaan kunnon meininki ollut. Niin. Joo. Me aletaan menee pikkuhiljaa tämän ohjelman loppupuolelle. Ja tämän ohjelman tarkoitushan on kuitenkin se, että kun ihmiset kuuntelee tätä, niin ihminen saisi kokea sen Jumala-arvon, mitä minä olen tehnyt. Voisi sanoa, että me ollaan Laurin kanssa kyllä top tenissä, ainakin Suomen onnellisempien ihmisten joukossa. Ennen ei oltu. Kyllä meitä oltiin jossain muualla. Mä olin tullin listoilla kuulemma kolmantena, se on yksi tullimies. Joo, mutta onnellisten listoilla saat olla, sä naurat niin paljon minäkin. Eikö se ole Tuomas ilovälity? Ehdottomasti. Sille kunnia ja kiitos Jumala. Mm. Ennen oli pelkkää sumua ja kuolemaa. Että ja luota ja lensi kuin pyssyn suusta. Niin, mutta tässä ohjelman lopussa, niin nyt mennään tässä näin, niin pyydetään sitä, että niin kuin mä äsken sanoin, että sydämen uskolla tullaan vanhus, sun tunnus pelastetaan, että sinä, hyvä kuulija, sä oot kuullut, miten Tuomaskin ei vastusta enää, vaan hän on niin kuin avoin. Avoin. En sitten yhtään vastusta. Ethän. En tippaa. No sä voit yhtyä tähän rukoukseen sitten. Okei, nyt rukoillaan yhdessä. No. Jeesus, tahdon tänään luovuttaa elämäni sinun käsiisi, antautua sinulle ja pyydän, anna anteeksi minun kaikki syntini ja pahat tekoni. Synnytä minut uudesti ylhäältä ja puhdista minun elämäni sydämeni. Minäkin annan anteeksi niille, jotka ovat minua vastaan rikkoneet.
Kiitos Jeesus siitä, että saan tänään tulla sun lapseksi ja ohjaa sinä tästä päivästä eteenpäin minun elämääni ja anna minulle iloa, rakkautta ja rauhaa ja sinun pyhän hengen voimasi. Kiitos Jeesus. Ja sinä, joka rukoilitte mun perässä Jeesuksen Kristuksen nimessä ja Jeesuksen veressä julistaa sinun syntisi anteeksi, ja saat kokea, miten murheet, taakat, synnit harteilta lähtee ja saat kokea Jumalan rauhan ja ilon ja Herra alkaa kuljettaa sinua. Ole siunattu. Mitä Late ja Tuomas vielä tähän loppuun? Musta on oikeasti iso kunnia, että mä oon päässyt tänne. Okay. Ja musta on mahtavaa. Ja niin kuin sanon kolmannen kerran, musta on hienoa, että te välitätte minusta. Okay. Koska eihän teidän tarvis. Te voisitte olla täällä niin kuin keskenään niin kuin hyvät ihmiset niin. Ja niin kuin kristityt niin kuin ylpeinä. Te olette uskossa, että mitä teidän tarvitsisi mulle kertoa mistään. Mutta silti te haluatte. Se on just sitä tuputtamista, joka on mun mielestä hyvä asia. Mutta ajattelin, että tässä saattaa olla, mitä näitä kuulijoita saattaa olla, kymmeniä tuhansia niin. Varovasti arvoin. Niin niin. Senkin takia tätä nimenomaan just siksi tehdään, että ihmiset kääntyisi. Niinpä. Mutta kyllähän evankeliumi tätä tehdään myös yksi kerrallaan. Yksi kerrallaan ja 10 000 ihan sama. Pääset Herran tahdossa. Niin. Kyllä. Ja pääset sana leviää. Jeesuksen nimessä. Niin. Kaikkea hyvää vieras sulle, Tuomas. Joo, tai ei voi sanoa vieras, vaan tuttuja. Tuttuja. Toivottavasti tuleva veli. Niin. Joo. Kyllä. Yeah. Kiitos. Moi. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.